Tervetuloa mukaan! Tällä kertaa vierailemme maatanäkyvissä festareilla Turun HK-areenalla ja Turun messukeskuksessa. Minun kanssa tänään luvassa bändihaastattelu sekä yleisökallup. Minä olen Jari Kokki ja tämä on Nurkka. Täältä löytyy halityttöjä, ei muuta kuin sinne. No niin, meillä on haastattelussa sotahuudon laulaja Retu. Terve! Terve! No millaista on esiintyä suurelle yleisölle? No se on aina tosi hienoa. Meillä on sitä niin harvoin suurta yleisöä, että sen takia täällä on aina mahtava, koska täällä on porukkaa. Niin. Jännittääkö se esiintyminen? Kyllä se aina vähän silleen sopivasti, että tietysti aluksi jännitti aika paljonkin, mutta että nyt ei ehkä enää ihan niin paljon kuin... Siinä vähän harjaantuu ehkä. Joo, kyllä. Tulee kokemusta, niin sitten vähän ei enää tarvi niin paljon jännittää. Tietää, luottaa enemmän siihen, että omaa juttu. No mikä esiintymisessä on parasta? No, en mä tiedä. Tietysti yksi mikä on tosi hieno, niin on ensinnäkin se fiilis. Tietysti me tykätään tosta, mitä me tehdään, tykätään siitä musasta. Mutta että kyllähän se meidän tapauksessa sitten yksi tärkeimpiä juttu on, että saadaan kertoa meille tärkeistä asioista. Eli saadaan sitä kautta olla viemässä evankeliumia ja murtaa myöskin ennakkoluuloja, mitä monilla on niin kuin sekä musiikkia kohtaan että myöskin kristittyjä ihmisiä kohtaan. Aivan. No mistä bändin nimi on peräisin? No se on oikeastaan tullut yhdestä meidän kappaleesta, koska siinä meidän mielestä niin hyvin tiivistyi tavallaan se, että mitä me halutaan kertoa ja välittää. Eli se semmoinen niin kuin tietynlainen taistelu, ei ketään ihmisiä vastaan, vaan tämän maailman pimeyttä vastaan ja semmoinen, niin kuin, että haluaa rohkaista muitakin taistelemaan ja näin. Joo, no mistä päin bändi on kotoisin? No ihan alun perin bändi on kotoisin Kymenlaaksosta, Elimäeltä ja Kouvolasta, mutta nykyisin Helsingistä. Et sinne ollaan kaikki ajauduttu sitten. Joo. No te olette uskovainen bändi, niin millaista on uskovan arki? No ihan varmasti aika lailla samanlaista kuin kaikkien muidenkin arki, mutta tietysti se on hieno asia, että on semmoinen toivo ja että tietää aina, että on joku, mihin voi turvata ja luottaa kaikissa asioissa ja näin, että sillä lailla se ehkä tulee esiin, mutta että eihän siinä aika perusarkeahan se on niin kuin suurimmaksi osaksi ihan niin kuin varmasti itse kullakin, että on ja ei se mitenkään varmaan sen helpompaa ehkä ole kuin kellään muullakaan. Muuta kuin ehkä siltä osin, että on se justiinsa toivo. Rukoiletko päivittäin? No, en uskalla sanoa, että ehkä ihan päivittäin, että jos niin kuin haluaa rehellinen olla, niin, mutta että kyllä kumminkin usein ja bändinä me rukoillaan ennen jokaista treeniä ja ennen jokaista keikkaa. Se on meille tosi tärkeä juttu ja ollut semmoinen yhteys siinä ja näin. No mikä rukoilemisessa on parasta? No mun mielestä on parasta se ehkä, että saa tuoda semmoisia asioita, mitä on mielessä, niin
Jumalalle ja pyytää niihin hänen johdatusta ja apua. Niin se on mun mielestä hieno asia, että on semmoinen mahdollisuus meillä pienillä ihmisillä. Kyllä, kyllä. No tämä haastattelu alkaa olemaan tässä pikkuhiljaa. Kiitos haastattelusta ja hyviä festarin jatkoja. Kiitos teille kanssa samoin. Kiitos. Siis aivan varma, että kuolisin seuraavan 2 minuutin sisällä. No niin, meillä on haastattelussa muutama henkilö. Mikä on nimesi? Valtteri. Terve. Terve. Mistä päin sä tulet? Äänekoskelta. Okei. No käykö sä usein festareilla? Jonkin verran. No mikä festareissa on parasta? No, kavereiden kanssa oleminen. No oletko sä uskossa? Totta kai. No mikä uskova arjessa on parasta? En osaa sanoa. Joo. No rukoileeko sä usein? En. No mikä sun nimi on? Aku. Terve. Päivä. Mistä päin sä oot kotosi? Ihan Äänekoskelta. Samasta. Joo. No käykö sä usein festareilla? No, kyllä sitä joka vuosi tulee ainakin kerran käytyä. Joo, no mikä festareissa on parasta? No, kaveritten kanssa liikkua täällä ja olla ja tehdä kaikkea hienoa. Just se, niin. No onko sä uskossa? No, eiköhän se oo näin. No mikä uskova arjessa on sun mielestä parasta? No en mä tiedä, toi Lolin pelu on ihan hauskaa ja sitten kirkossa käytiin sunnuntaisin ihan jees. Joo, no rukoileeko sä usein? Totta kai joka ilta. No kiitos teille haastattelusta. Kiitos. Kiitoksia paljon. Okei, meillä on haastattelussa Sanna. Mistä päin sä oot kotosi? Hämeenlinnasta. Okei, no käykö sä usein festareilla? No, oon mä nyt 2 vuotta käynyt täällä. No mikä festareissa on parasta? Että näkee kaikkia kavereita ympäri Suomea. Onko sä uskossa? Joo, on. No mikä sun mielestä on uskova arjessa parasta? No ehkä muut uskovaiset kaverit ja se mitä kaikki nuorten illat ja semmoset. No rukoileeko sä usein? No, ainakin mä yritän. Mikä rukouksessa on sun mielestä parasta? No, ehkä se, että sitä voi tehdä koska vaan. Niin. Joo, no kiitos haastattelusta. Eipä mitään, kiitti. Näin saimme festarijakson päätökseen. Seuraavassa jaksossa haastattelemme Turun helluntai-seurakunnan nuorisopastori harjoittelijaa. Siitä lisää ensi jaksossa. Minä olen Jarkko Kokki ja tämä on Nurkka.